Moikka ja tervetuloa Mindful Jouka Suomen kanavalle. Ja hei, tervetuloa myös mun kanssa tekemään siirtymään työpäivästä vapaa-ajalle. Tänään ei istuta. Eli mun ajatuksena on se, että sitä on jo tehty ehkä tässä päivän aikana ihan tarpeeksi. Nappaa mukaan pari blokkia tai jotain muuta vastaavaa koroketta, niitä saatat tarvita matkan varrella. Ja sitten pidemmittä puheita. Se piti vielä sanoa, että tämä harjoitus sopii ehkä parhaiten sinulle, joka et, kun kuulet sanan koira, ajattele naapurin moppeja. Eli sellaiset juokan perusasanat voisi olla kiva olla hallussa, koska tehdään vähän ripeämmin tänään harjoitus. Aloitetaan seisaltaan, missä minä jo olen, ja ota sellainen hyvä tila sun jalkapohjien väliin, lantion leveys, ja sitten lähde heittelee käsiä puolelta toiselle, sydäntä puolelta toiselle, ja pieni pehmeys polvissa. Kasvot voi siellä matkata mukana, jos ei tule huono olo. Ehkä joku on tänään työtehtävä tai muu päivän aikana heilutellut sua jo puolelta toiselle, niin vielä kasvatetaan juuria samaan aikaan, kun meidän oksat heiluu tuulen mukana. Rentoutetaan hartioita, kierretään vähän rankaa yhteen suuntaan ja toiseen. Vielä pieni hetki näin. Ja sitten voit hidastaa liikettä. Antaa käsien lopulta päätyä vartalon molemmin puolin. Tuo hartiat korviin ja laske hartiat hallitusti takaisin lähtöpisteeseen. Tuo hartiat korviin, laske hartiat alas ja tuo vielä kerran hartiat korviin, laske hartiat alas. Super. Sitten tuo jalat yhteen, istu siihen tuoliin, mitä ei nyt siellä sun takana ole, ja tuo kädet sydämme eteen. Tässä näin tee käännös oikealle, tuu takas keskelle, kierry vasemmalle puolelle, tuu takas keskelle. Sukella eteen taivutukseen ja sieltä lähdet pehmeän polvin pyöreillä, selällä nousee koko matka ylös, anna kämmenten kohdata pään päällä, taivu sivulle oikealle, tuu keskelle ja vielä toiselle puolelle ja keskelle. Sitten istu taas tuoliin, kierry vasemmalle, keskelle. Ehkä sisäänhengitys ohjaa sut oikealle, uloshengitys keskelle, sisäänhengitys tai uloshengitys, eteen taivutus, sieltä pyöreillä selällä koko matka ylös, anna kämmenten kohdata pään päällä, tee sivutaivutus vasemmalle ja vielä oikealle. Ja sitten tuo kädet sydämen eteen. Hyvä. Sitten jatketaan. Sisäänhengityksellä anna kämmenten kohota pään päällä, anna katseen seurata. Uloshengityksellä tuu eteen taivutukseen. Täällä seuraava sisäänhengitys ohjaa sut puolinostoon, tuo ehkä kämmenet säärille, pitkä selkä. Uloshengitys eteen taivutus, kämmenet vaste alustaa ja sitten askella täältä sinne alaspäin katsovaa koiraa. Vahvat kämmenet vaste alustaa, sä voit polkea kantoja vuorotellen mattoon. Toinen polvi aina koukistuu, kun toinen suoristuu. Hyvä. Pysäytä liikettä korkeille varpaille ja sitten löydät ties nelinkontin. Täällä nelinkontiasennossa pituus sisäänhengityksellä selkään ja uloshengityksellä työnnä maata poisto pyöreä selkä. Sisäänhengitys anna navan tippua lapojen tulla yhteen. Ja ulos hengitys taas pyöreä selkä. Vielä kerran näin. Ja pyöreä selkä. Tuo oikea jalka pitkäksi taakse sisäänhengityksellä ja ulos hengityksellä tuo nenä ja polvi toisiaan kohden. Tee kaksi vielä näitä. Ja sitten pysäytä liike keskelle. Tuu takaisin sinne koiraan. Vuf, vuf. Koirassa sisäänhengityksellä kohota oikea jalka kohti kattoa.
kattoa ja ulos hengityksellä ohjaa se kämmenten väli. Ja tässä saatat nyt tarvita ne blokit käsiä alle. Sisähengityksellä kohota polvi ilmaa. Ulos hengityksellä laskettele polvi kohti alustaa. Sisähengityksellä polvi kohoo. Ulos hengityksellä laskee. Vielä kerran näin. Super hyvä. Kämmenet vasten alustaa, takaisin sinne koiraa. Täältä sisäänhengitys, korkeat varpaat, ulos hengitys, polvet vasten alustaa. Sisäänhengitys, anna navan tippua, lapojen tulla yhteen. Ulos hengitys, pyöreä selkä. Tee kaksi vielä näin. Kissa, lehmä. Ja vielä viimone. Tosi hyvä. Pysäytä liike keskelle ja servalla sisäänhengityksellä ohjaa vasen jalka pitkänä taakse. Ulos hengityksellä tuo polvi ja nenä toisiaan kohden. Sisäänhengitys sama uudestaan. Ulos hengitys polvi ja nekku kohtaa. Vielä kerran näin. Sitten tuu nelikontin. Sieltä vahvat kämmenet vasten alustaa ja taas koko koira. Uff. Koirassa sulla on lupa polkea kantoja vasten alustaa, löytää pituus selkää, vahvat kämmenet vasten alustaa. Servä sisäänhengitys, kohota vasen tassu ilmaa ja ulos hengityksellä tuossa kämmenten väliin. Tuo oikea polvi lattia ja ehkä tarvit ne lokit kämmenten alle. Sisäänhengitys, polvi kohoaa. Ulos hengitys, jarruttele polven matka lattia. Eli et vaan niinku tiputa, vaan se, että se on tekemistä all the way. Sisäänhengitys, polvi kohoaa, pitkä jalka. Ulos hengitys, polvi laskee. Vielä kerran näin. Superhyvä. Blokit pois tieltä, jos sellaiset oli tassujen alla. Vimonen koira tänään. Tuu korkeille varpaille, vie kannat lattiaa vasemmalle. Tuu korkeille varpaille, vie kannat lattiaa oikealle. Pitkä, ihana avaus sun vasemmassa kyljessä. Vielä korkeat varpaat. Polvet alustaa. Ristireidet. Anteeksi, nilkat. Pepun takana ja löydä täältä ties omaan tyyliin jommankumman kyljen kautta selinmakuulle. Jup. Ja sitten reidet sykkyy. Ota kiinni sieltä, mistä sopivasti saat. Viet painoa puolelta toiselle. Nyt mulla on toi lähetin silviisi, että tällä prinsessalla on hiiri. Hiiri. Herne. Fatia alla vähän ikävästi. Laske sieltä vasen jalka pitkäksi ja tuo oikea polvi vasemman ylikiertoon. Ja takas keskelle. Sama toisinpäin. Vasen polvi oikealle ylikiertoon. Ja takas keskelle. Superhyvä. Nyt ota semmoinen pieni rentoutusasento, mikä sulle tänään sopii. Eli tuu toiselle kyljelle tai sitten ihan selinmakuulle. Jos sulla on kotona jotain tyynyä bolsteria, niin sä voit sen vaikka sujauttaa polvi tai pede alle. Anna kämmen selkien löytää lattia. Kallon pohjan löytää maan tuki. Ehkä vähän kävelet lapaluita toisiaan kohden. Anna varpaiden avautua ulkokiertoon. Kantojen tuntea maan tuki. Aisti sun hengitys. Miten se virtaa nenän kautta sisään, kasvattaa tilaa sun sisällä. Ja hellitä ulos hengityksellä. Tunne maan tuki. Päivän duunit on tehty. Ja sen päälle vielä vähän liikutettu rankaa kaikkiin sen toivomiin suuntiin. Tuotu liikettä kehoon. Rauhoitettu mieltä.
Ja nyt me ollaan pienen hetken ajan näin. Lepäillään kaikessa rauhassa ja annetaan hyvän meidän harjoituksesta laskeutua. Mä oon tässä koko ajan kipinävuorossa, eli sä voit kaikessa rauhassa antautua maan tuelle. Pienen hetken ajan mä kutsun sut takaisin, kun on aika. Mennä servan sisäänhengityksen laajentaa ja laskettele vapaasti ulos hengityksellä. Tuo kädet pitkäksi vartalon jatkeeksi ja kurottele sormenpäistä ylös, varpaista alas sisäänhengityksellä ja hellitä ulos hengityksellä. Tee pari kertaa näin, tuo pituus ja laskeutuminen. Ja vielä kerran ihmettelet itsesi ihanan pitkäksi. Ja sit rentoudut. Tuot reidet sykkyy, keinut vielä hetken puolelta toiselle. Kippaat sieltä oikealle kyljelle. Ja saman tien nopeasti istumisen kautta eteen taivutukseen. Mähän sanoin, että me ei tänään istuskella. Ja täällä vielä roikut kohti maan ydintä. Laskeudut. Tunnet maan tuen jalkapohjien alla, kun lähdet pyöreällä selällä kohoamaan. Ylöspään korkein kohtaan viimeinen asia, mikä saapuu perille. Tuo hartiat eteen ja ylös. Vienne taakse ja alas. Ja vielä pari kertaa tälleen ihan itekses. Tuo vielä yhdessä mun kanssa kämmenet yhteen ehkä sydämen eteen. Tuonne pitkä niska ja katse pehmeänä alaviistoon tai silmät kiinni. Ota kiinni sun hengityksen virrasta. Ja vaihda vapaalle.